No morjesta taas! Nyt olisi aika ruveta ruokkimaan vähän tätä keleikkaa, että päästä tuonne paanalle ajelemaan. Pitäis tuo tankki täyttää ja öljyä lisätä ja vaikka mitä. Mitä tässä matkan varrella on? Mutta aloitetaan tässä tällä tankkamisoperaatiolla. Minä enkä halua tuonne lähteä huoltsikalle nyt tänään tankkaan, niin mulla on tässä 98 polttoainetta valmiina suoraan tämmöisessä säiliössä. Säiliön pannaan tämmönen putki, että on helpompi tankata, eikä me hutinoo polttoaineet. Ensinnäkin me vähän kallistettu, että saadaan tämä putki tuonne ja sen jälkeen näin. Nytpä tässä on vähän aikaa tämmönen automaattitankki. Nyt outellaan pikkusen aikaa, että sinne valluu pitot polttoainetta. Vähän se on, kelkkailu on paras harrastus. Älyttömän mukaan. Tämähän se on aina työlästä, kun sä pitää polttoainetta olla jatkuvasti näihin laitteisiin lisää. Ja sinne se siististi vaan tuo bensa nyt pörisee ja hiljalleen menee tankki. Eikä mene paljon hutia, ei läiky vielä mihin. Ja tietysti sittenhän se kun alkaa täysin olemaan, niin saattaa jonkin verran yli hittuu. Tässä taitaa olla semmonen, onkohan 40 litran tankki ja tässä on 20 litraa tässä törpössä, niin ei pitäisi vielä hirveänä yli päästä valumaan mistään. Sinne se vaan menee. Sittenhän meillä on seuraavana se öljy laitto, että tässä on se erillinen öljysäiliö, mistä se itse sitten sekoittelee. En tiedä, onko se hyvää vai huono. Osahan on kommentoinut, että se on purkanneet pois ja sekoittavat käsipelillä se öljyn tähän bensaan. Mutta minä itse ajattelin, että mennään nyt niin pitkään kuin vaan toimii ongelmitta. Ongelmahan tietysti tulee sitten siinä, että se leikkaa se kone kokonaan kiinni, jos se pääsee tyhjenemään. Mutta tämä oikeastaan ei ole niin jännää puuhaa, että otetaan vähän aikaa pois ja minä jatkan sitä tankkaamista, niin pannaan seuraavalla tämä. Se saatte nyt vähän aikaa tutustua siihen öljypurkkiin. Eli kyseessä on kaksitahti öljy, joka on tarkoitettu nyt näihin keleikkahommiin. Ja sillä välin minä täältä otan yhden ruuvin tästä sivusta, että me saadaan käännettyä tämä. Suora auki. Ja otan teidät mukaan, te olette nyt tutustunut tarpeeksi siihen purkkiin. Ja tuoltahan se piti tämän vielä näin. Ja nyt tämä pitäisi kääntää tänne sivuun. Sieltä löytyy akkua ja vaikka sun mitä. Siinä on jarrukki. Tadaa. Ja tänne. Meidän pitäisi saada sitä öljyä menemään. Katsotaan miten me onnistutaan tässä. Ensin korkki pois. Sitten otetaan täältä. Tähän tämmönen. Jäykkä. Se tuli. Nyt siitä on helppo. Meidän pitäisi tuohon tiettyyn merkkiin asti. Saadaan nyt sitä öljyä läättärättyä. Ja eihän siinä muuta kuin tuolta ruvetaan kaatamaan. Ja tuosta me katsotaan, että milloin se on siinä merkin kohdalla. Se on kyllä aika lailla nyt, että eihän sinne hirveänä mennytkään. Näkyyköhän se tästä tuo raja. Ehkä minä ihan pikkusen vielä. Ei tarvii sitten eppäillä, että se on keskeltä. Minä olen itse kokenut sille, että mieluummin sitä öljyä himpun verran liikkaa kuin liian vähän. Nyt se on toni. Se on nyt vähän yli. Se nyt tuli näköjään aika lailla tuohon mutkaan. No jos ajatellaan, niin maksimi on tossa noin. Se on aika lailla siinä. Ja se näkyy ihan pikkusen tuolta. Oletettu, että sitä on tarpeeksi.
Ja sitten pannaan korkki kiinni. Kohta alkaa olemaan yksi purkki minun kohdalla tyhjä. Vielä yhden pikkutankin sinne kärssii tehdä tuon kanssa. Noin, vaan kiinni tuo. Ja sen jälkeen tästä tämä tänne takaisin. Ja sitten tähättään tuohon ruuvin reikkiä. Noin. Tähän osaan nyt jonkun muun systeemin kehittellä. Se on tätä aika tymppiä tätä ruuvia väänellä, mutta lähden tuonne. Ja minä otan varalta mukaan. Jos innostuu tankkaa jossain muualla, tai sitten tarvitsee. Kahto. Tuo on nyt kiinni. Näin. Ja sen jälkeen me jatketaan tuon pensan lörryttämistä. Eihän tässä hirveen jännää nyt ollutkaan muuta. Ja katsotaan minkä näköistä ilmaa siellä. Aurinko loistaa komiasti. No, tehdään tämä nyt loppuun. Te voitte sillä väliin miettiä, että tykkäisittekö vaikka tästä kanavasta ja vaikka innostu sitten tilaamaan tämä. Siellähän on paljon muita hinnetä videoita ja kelekalla ajuu videoita tulee koko ajan vaan lisää. Ja nyt mä lyyvään tähän loppuun tämä säiliin, niin saapii ukko käy hakemassa sitten lisää myös polttoainetta jossain vaiheessa. Vielä sieltä vähän. Nää vaan kaikki sinne. Ongelma tässä säiliössä, niin tässä saa olla ilmanottoaukko tuolla jossain. Päällähän se pitäisi olla. Niin pikkusen noppemmin saisi tulemaan, mutta nyt kun se tuolta päästään menemään, niin se immee täältä sitten ilmat pois. Ja sitten se täältä imaa se ilma ja takaisin. Tulee semmoinen eestakas vaihe tähän, mutta jos ei ole niinku kiirettä, niin kyllähän tällä hippäriä. Aha, nytkö on täysin? Tää ei se oo täysin, mutta tämä säili. Kanisteri otti. Oi oi. Ja mä äsken sanoin, että ei mene hutiin, niin siellähän sitä vaan ukko läiskytteli sitä polttoainetta menemään. No. Ei se nyt pikkusen, kyllä se siitä haehtuu. Nyt on tankattu ja mennään nämä tästä nyt takaa sitten me likaa. Ja sitten emänälle jätetään tämä kanisteri odottamatta käypi tankkaamassa. Niin varmaan. No, mutta jätet tähän odottamaan se kuitenkin. Ei sitä tiedä, vaikka se kyllä sitä hikossa. Yllättäis. Niin pannaan se tähän katoksen nurkalle. Tuohon noin oottelemaan. Jos se vaikka kattoo tämän minun videon ja hoksaa sitten. Joo, kyllä se on hyvä harrastus tuo kelekkailuski. Pitää se käydä tankkaamassa, niin siitä se löytyy. No, katsotaanhan miten käy. Mutta nyt me kokeillaan, että lähteekö tämä kelekka. En näe ollenkaan päälle. Kaikki on kunnossa. Kyllä. Päällehän se lähtee. Ei muuta kuin...